Lähdetään seuraamaan TPS-legenda Juhani Wallstenin 80-vuotis syntymäpäivän kunniaksi järjestettävää tilaisuutta. Ruotsin asuri MM-kisoissa 1959, Tšekkoslovakian voitto MM-kisoissa 1967 ja Kanadan voitto vuoden 1968 olympialaisissa. Sitten itse illan suurin vieras, Juhani Wallsten, 80 vuotta, jääkiekkoleijona numero 43. Kodinbauma lähettää terveiset, NHL lähettää kovin vaikuttajan nimen. Aikamoinen isä sinulle. Miten vaikuttaa? Kiitos, on monessa asemassa. Isältä oppeja elämän varrella ja tietysti äidiltä ja meillä on perhe aina ollut tärkeä asia. Mistä Skari Bowman äsken jutteli, niin vahvistaa sitä, että arvomaailma on aina ollut Juusolla kunnossa. Minkälainen isä Juuso Wallsten on? No, mainitsi arvomaailmaa, niin hän on opettanut meille hyviä perusarvoja, joita suomalaisuus pitää sisällään, rehellisyys ja periksantamattomuus, joita sitten omalta osaltaan pyrisitte välittämään taas omille lapsille. Meillä on tässä hienoja kunniavieraita. Täällä päädyssä on Ringetteliiton väkeä. Ari Huttunen, Ringetteliiton puheenjohtaja. Juusoa voi sanoa suomalaisen ringetten lisäksi. Kyllä. Kiitos Juuso, kun maailman matkatessasi toit meille ringetten. Ja tällä hetkellä ringette voi erittäin hyvin, useita maailmanmestaruuksia, viimeisin joulukuussa naisten osalta Kanadasta ja hopeaa nuorille. Ja kansainväliseen ringetteperheeseen tulee uusi jäsen tänä vuonna. Entinen Neuvostoliitto, nykyinen Venäjä, on vihdoinkin saanut rekisteröityä kaksi joukkuetta ja halukas kansainväliseen sarjaan. Kiitos omasta ja koko Kaukalopallon Ringetteliiton puolesta. Me pidämme lippua yllä ja liekkiä palamassa intohimolla, ilolla, yhdessä. Kiitos. Kalerva Komola, minkälainen jääkiekkovaikuttaja Juhani Juuso Wallsten on? Juuso Wallsten on ollut ehkä, en paljon sano väärin, jos sanoisin, että hän on huomattavin jääkiekkovaikuttaja ollut Suomessa. Hän on ollut monessa mukana. Hän oli ensimmäinen, joka ymmärsi fyysisen harjoituksen merkityksen, aloitti kesäharjoitukset. Hän myöskin oli mukana, kun ensimmäiset ammattilaiset lähtivät VHA:han Suomesta, oli järjestelmässä niitä, oli järjestämässä kohtausta ensimmäistä kertaa eurooppalaisten neuvostoliittolaisten ja pohjois-amerikkalaisten valmentajien seminaaria. Ja pelaajana myöskin, jotka tuossa alussa mainittiin, niin nämä ensimmäinen voitto niin sanotuista suurista Tšekkoslovakian voitto vuoden 1967 Juuso oli ratkaiseva pelaaja siinä samoin kuin ensimmäisessä Ruotsin tasapelissä kisoissa vuonna 1959. Se on loputon juttu. Junioripuolella myöskin Juuso kummassakin ensimmäisenä oivalti sen, että pikkujunut voi pelata poikittain Kaukalossa. Ja se on todella pitkä se lista, missä hän on ollut mukana ja mitä hän on oivaltanut ja mitä hän on tuonut suomalaisen jääkiekkoon. Niin pelaajana, liigavalmentaja kuin sitten juniorivalmentaja. Kiitos Juuso. TPS-perheestä Hannu Virta, tuolla katossa on sinun numerosi, siellä on myös Juhani Wallstenin numero. Sinun numerosi ei olisi tuolla katossa ilman Juhani Wallstenia, joka on ollut myös oppi-isä meidän päävalmentaja Kalle Kaskiselle. Joo, kiitos Juusolle. Tiedä olisiko minkään pelaajaa tullut ilman Juuson oppia. Se alkoi E-junnuissa Kupittaalla, pitkä junioripolku, oli mun ensimmäinen liigavalmentaja.
Sen jälkeen hävittiin Tapparalle. Buffalo oli varannut mun. Juuso soitti, että eiköhän Bowmanin halua mennä vähän katsomaan, mitä miltä NHL maistuu, ja otetaan luistimet mukaan. Ja mentiin treeneihin ja Juuso ja Skadi sai ajatuksen, että kun poika on täällä, niin pistetään pelaamaan. Ja siitä alkoi NHL-ura, että meillä on Juuson kanssa pitkä historia. Kiitos Juuso hienoista opeista ja ennen kaikkea opetit jo pikkupojat pelaamaan tätä peliä. Hyvät naiset ja herrat, Juhani Juuso Valsten.